Avaramieli on podcast itsensä etsimisestä ja löytämisestä sekä yhtenä isona teemana mukana kulkee human design. Tiedätkö sen tunteen, kun innostuu jostain, joka tuntuu tosi hyvältä kehossa? Sä jaat sitä sun intoa sun ympärille ja suorastaan tuputat sitä asiaa myös muille ihmisille. Ja sit sä vaan niin kuin mietit sitä, että mitä kaikkea ihanaa tästä voikaan luoda ja miten paljon tällä asialla on niin kuin potentiaalia. Että ihanaa, että mä keksin jotain tällaista ja löysin jotain tällaista, mikä niin kuin vaan kutkuttelee sille, on vaan semmoinen fiilis päällä. Sitten sä keksit jonkun idean tai palvelun, jolla tai johon sä voit niin kuin oikeastaan kanavoida kaiken tämän sun innon ja sen fiiliksen. Mutta sä oot tutkinut tai mennyt sen asian kanssa jo kuitenkin sen verran pitkälle, että muut ihmiset ei välttämättä pysy mukana, tai koska se sun into on niin mieletön ja semmoinen niin kuin vahvasti tämä asiaa kohtaan, semmoinen kun on palo päällä, että muut ei välttämättä ehdi siihen mukaan, siihen sun juttuun vasta kuin ehkä päivien, viikkojen, kuukausien tai jopa vuosien päästä. Kannattaako siis edes lähteä aloittaa jotain tai edes yrittää, tai kannattaako edes kokeilla sitä jotain juttua, mikä on noussut pintaan, mikä kutkuttaa mahan pohjassa ihanasti? No, mun tapauksessa ainakin, niin mä päätän todennäköisemmin vähintään kokeilla, koska eihän sitä tiedä ennen kuin se kohta tulee, että mikä se lopputulos on, koska tähän sä voit tietää, että sä kokeile, jos sä vaan niin kuin jätät asioita tekemät sen takia, että sua jännittää tai pelottaa tai sä et tiedä, mikä se lopputulos on, niin sä et välttämättä tee koskaan mitään. No okei, sä lähdet kokeilemaan sitä, mä lähden kokeilemaan sitä, aikaa kuluu melkein 3 vuotta, ja sit sä huomaat, että nyt se yleisö alkaa löytää se jutu äärelle, mistä sä oot ollut innoissaan silloin 3 vuotta sitten. Kui siisti, jes, mahtava homma lähtee niin kuin eteenpäin, homma alkaa rullaa. Vai alkaako? Vai onko se sittenkään niin hienoa? Koska, ihmiset on nyt tässä hetkessä mukana pala palalta tai alkaa vähän niin kuin päästä jyvälle siitä, että mikä se sun juttu edes on, mistä sä oot meuhannut 3 vuotta putkeen. Mutta siinä kohtaa, missä sä olit 3 vuotta sitten, nämä ihmiset on siellä, mutta sä et enää itse ole siellä. Vaan itse asiassa sun oma prosessi onkin tullut jo siihen vaiheeseen, jossa sä alat niin kuin muuttua ja jopa päästä irti jossain määrin siitä asiasta, mistä sä oot meuhannut sen 3 vuotta. Tai se on muuttanut muotonsa joksikin muuksi. Siihen alkaa integroitua muita asioita. Sä alat katsoa asiaa eri näkökulmalta ja sä oot jo niin syvällä, että sulle ei vaan enää ole intressejä puhua kauheasti niistä asioista, mitkä sua innosti silloin 3 vuotta sitten, mistä ne muut ihmiset on tällä hetkellä. Vaan sä nimenomaan haluat mennä eteenpäin ja luoda uutta. Kuulostaako tutulle? Mä haluaisin lukea tämän täältä, koska musta tuntuu silleen, että jos mä nyt vaan selitän tämän, niin mä rupean vaan takeltelemaan tämän asian kanssa. Ja ai saakeli, tämä mun peukalo on nyt kipeä. Tuntuu, että mä saatan tätä toisen kädeltä tämän mun läppärin pois tästä. Noin. Noniin. Jos tämä kuulostaa tutulle, niin voin sanoa, että tämä on se aihe, mistä mä tässä jaksossa haluan puhua. On nimittäin se, että mä puhun tuossa itsestäni yllättäen. Tuliko yllätyksenä? Tuskin. Koska, mä oon nyt vähän niin kuin päättänyt, että mä voin tulla ulos kaapista tämän asian kanssa. Mua vähän pelottaa se asia sen takia, koska tämä on asia, mikä tapahtuu ylipäänsä mun elämässä. Ja tämä on itse asiassa sellainen asia, minkä mä koen, että jos tähän joku samaistuu, niin todennäköisesti muut manifestin generaattorit ja myös jotkut manifestorit. Tai manifestorit ja manifestin generaattorin, tämä saattaa olla sellainen asia, joka toistuu sun elämässä tavalla tai toisella, pienemmissä tai isommissa mittakaavoissa. Ja se voi olla tosi turhauttavaa, ärsyttävää, inhottavaa ja vihastuttavaa. Koska toi liittyy siis johonkin sun yksityiselämän juttuihin, mutta se, mistä mä nyt puhun,
niin liittyy siihen, että mihin mun koko työ periaatteessa perustuu, se mitä mä ylipäänsä niin kuin teen. Tai on tehnyt viimeiset 3 vuotta. Eli mä oon ehkä puhunut tästä jossain vaiheessa, ainakin vähintään sisäpiiriläisille, en välttämättä podcastissa, siitä, että mulla on nyt menossa joku tosi iso shifti. Jotain aukesi, jotain oivalluksia tuli tuossa jossain joulukuun tienoilla. Ennen joulua lähti niin kuin hana auki ymmärrys siitä, että okei, mun pitää päästää irti jostain. Ja tunnustaminen sen suhteen, että mikä se on se asia, mistä mun tarvii tavallaan vähän niin kuin päästää irti. Ja mä toivon, että sä kuuntelet tämän siinä mielessä tarkasti, että et ymmärrä tätä kuitenkaan niin kuin väärin. Mutta tietysti mähän en voi olla vastuussa siitä, jos sä ymmärrät tämän väärin, niin sit sä ymmärrät sen väärin. Elämä on. Mutta pointti on nyt siis siinä, että mä vähän alustan nyt tätä siinä mielessä, että toi mitä mä äsken sanoin, niin se on myös sellainen asia, minkä mä oon todennut toistuvan mun elämässä tosi paljon, ja se on ollut myös jotain, mitä mä pelkään, että se tapahtuu mun yrittäjyydessä. Ja se on itse asiassa jotain, mikä tavalla tai toisella vähän niin kuin on jo jossain pienemmissäkin mittakaavoissa tapahtunut mun yrittäjyydessä, ja mä luulen, että se on asia, mikä vaikuttaa myös mun jaksamiseen. On se, että mä en ole uskaltanut ottaa sitä askelta, luottaa siihen, että ihmiset pysyy mun perässä. Koska pienemmissä mittakaavoissa elämä on tavallaan todistanut mulle sen, että ihmiset ei pysy mun perässä. Että mä oon aika yksin mun juttujen kanssa, jos mä menen sitä vauhtia, sitä mun manifestin generaattorivauhtia, niin kuin oikeasti. Koska se olisi ehkä eri asia, jos mun yleisön koko olisi joku ihan mielettömän iso. En mä tiedä, mikä on mielettömän iso. Mun mielestä jos se yleisön koko, mikä mulla on tällä hetkellä, on mielettömän iso siihen, mitä mä oon koskaan odottanut, josta mä oon jokaisesta teistä, jotka oikeasti käyttää aikaa kuuntelemaan mua, on siis sisäpiirijutuissa tai Instagramissa, missä mä nyt tällä hetkellä en juurikaan oo. Mutta jos me ollaan vaikka tutustuttu sieltä tai sä oot löytänyt mut sitä kautta, tai se, että sä kuuntelet mun podcasteja, niin kiitos, että sä oot, koska mä en pidä sua itsestäänselvyytenä. Päinvastoin mä oon enemmän hämilläni siitä, että miten sä oot löytänyt mut, ja se, että jos mun jutut resonoi, niin se on aika siistiä. Joo, no mutta tähän liittyy myös toisaalta omia kipukohtia liittyen just paljon siihen, että saanko mä olla just sellainen kuin mä oon, ja voidaanko mä oikeasti hyväksyä just sellaisena kuin mä oon, ja samaan aikaan mä koen, että mä en voi olla mitään muuta kuin minä itse, koska muuten se satuttaa mua. Mutta tavallaan just se ajatus siitä, että kelpaanko mä silti, koska mä oon vähän yksarvinen jossain asioissa, tai vähän omanlaisen, että kuljen vähän omaa reittiini, teen asiat vähän omalla tavallani, niin onko se ok, että mä teen niin? On se ok mulle, mutta elättääkö se mua tai kantaako se hedelmää tavalla tai toisella, niin mä en aina tiedä sitä. Ja siksi musta on aina ollut ihan mielettömän saada myös palautetta siitä, että joku asia tavalla tai toisella resonoi tai on kiva kuunnella niitä mun juttuja tai mitä ikinä. Mutta okei, nyt mä lähdin harhautumaan. Mutta siis pointti on siinä, että toi, mitä mä selitin aikaisemmin tuohon alkuun, niin liittyy just siihen, että mä koen tosi vahvasti sen, että tosi usein, kun mä innostun jostain asiasta, joku asia tuntuu semmoiselta, että mulla on nyt palo tähän tai jotain, mitä mä haluan tutkia tai jotain, mitä mä haluan jakaa, niin siinä siis jo osa ihmisistä on messissä. Joitain yksittäisiä ihmisiä on silleen, joo, kerro lisää. Mutta tosi usein käy niin, että koska mä sukellan niin syvälle sinne kaninkoloon, jopa pakkomielteisesti, mutta se kuuluu siihen, koska sitten samaan hetkellä siitä saa hirveästi energiaa, koska se on jotain, mikä tuottaa iloa ja ihanaa fiilistä. Sitä semmoista niinku manifestin generaattorin satisfactionia, ja ehkä myös niinku sit manifestorilla sit taas, jos tämä tapahtuu, niin se tuo sitä rauhaa, sitä omaa kuplaa, missä ollaan omassa rauhassa ja mennä siellä omassa tahdissa omalla tavallaan niin kuin itse haluaa. Niin mä koen, että mun on välillä tosi vaikea mennä sitä omaa nopeutta. Mä en niinkään pyyntele anteeksi sitä, että kuin nopea mä oon, mutta tietyllä tavalla ehkä energeettisesti pyytelen anteeksi sitä, koska
mä en sitten kuitenkaan mene niin nopeasti ja etene niin nopeasti asioissa, kun mä ehkä haluaisin tai mikä olisi mulle kaikkein luontaisinta. Paitsi aina välillä ja erityisesti alkuvaiheessa. Sitten jossain vaiheessa se mun järki, se mun mieli alkaa puuttua siihen, mikä on nyt mun keholle hyväksi, vaikka se ei tiedä sitä. Niin joka liittyy nyt human designiin myös tosi vahvasti se, että mehän käydään se ensimmäinen 7 vuotta, se battle, se meidän mielen kanssa, että kuka nyt oikeasti ohjaa tätä hommaa. Mun keho, se mikä tuntuu mielestäni hyvälle ja oikealle ja tuo mulle rauhaa ja niin kuin hyvää fiilistä, vai se, että mikä on nyt ehkä järkevää tai mitä mun pitäisi tehdä tai mitä mulle on opetettu tai jotain muuta, niin se battle käydään, ja se kyllä varmaan kestää sen 7 vuotta. Mutta human designissa just puhutaan siitä, että se ehdollistuminen sisältä ja ulkoa käsin kestää 7 vuotta päästä siitä eroon. Enkä mä ole yhtään ihmeissäni siitä. Mä oon niin kuin omassa prosessissa 3,5 vuoden kohdalla ehkä Palttiaralla, niin kuin human design polulla, niin jotenkin niin kuin nyt se, mitä mä yritän tässä sanoa, on se, että mua tosi paljon turhauttaa se, että kun mä oon innoissani jostain, siis mä otan nyt esimerkki nyt tämän human designin, tämän mitä mä niin kuin teen ja mihin tämä tavallaan niin kuin mun perustus ne asiat, mitä mä teen, vaikka siellä taustalla on paljon muutakin kuin vaan human design, mutta tavallaan se, millä mä nyt oon alleviivannut sitä mun tonttia, mikä on ollut läsnä nyt tässä niin kuin sen 3,5 vuotta mun elämässä tosi vahvasti ja ohjannut kaikkea sitä, miten mä katson maailmaa ja mitä mä oon niin kuin oppinut ja mikä on ollut mun intohimo tämän aikaa, joka on by the way aika pitkä aika, manifestin generaattorilla ainakin, niin sanotaan näin, että mä oon ehkä mennyt semmoisessa omassa intohimokuplassani ehkä ensimmäisen vuoden verran. Sitten siinä vaiheessa, kun mä totesin, että mä haluan tehdä tästä itselleni työn, tää tuntuu hyvälle tai jotain, mitä mä haluan jakaa, mä näen tämän niin kuin mun harjoitusasiakkaiden ja oman opiskelun kautta ja oman prosessin kautta se, että kuinka paljon potentiaalia tässä on. Ja tää oli nyt se kirsikka kakun päällä kaikkien niiden menetelmien päälle, mitä mulla on jo hallussa. Että oli tavallaan se puuttuva palanen, mikä multa puuttuu. Että done, this is perfect, this is something that I need to do. Niin tämä on niin kuin se juttu nyt tässä kohtaa. Ja mä oon samalla aikaan tosi tietoinen siitä, että manifestin generaattorina mä tuun jossain vaiheessa siihen, ja manifestorilla on tämä sama, niin mä tuun jossain vaiheessa siihen pisteeseen, että jokin asia on mulle valmis. Mä oon pelännyt koko tämän ajan, että jossain kohtaa mä tavallaan kyllästyn human designiin. Mä en tiedä, voiko human designiin varsinaisesti kyllästyä, mutta tavallaan se, että millä mallilla mä oon sitä jakanut ja millä tavalla mä oon sitä tehnyt 3 vuotta mun yrityksessä, niin mä en enää halua tehdä sitä samalla tavalla. Ja mä oon nyt siinä pisteessä nimenomaan, että se ensimmäinen vuosi mulla meni silleen rai, jee, human design ja näin, ja sitten mä aloin olla jo tosi syvällä human designissa siinä vaiheessa. Siinä vaiheessa oli todella tuore asia Suomessa. Mutta sitten taas maailmalla englannin kielellä, vaikka niinku jengi on tiennyt siitä jo tosi pitkään. Ja sitä on opetettu, ja niin kuin näin mun omakin opettaja on niin kuin jenkki, niin, tai amerikkalainen, niin lähtökohta on niin kuin se, että sen opiskeluajan, kun mä oon ollut, että tämä kaikki on mulle uutta, mulla on koko ajan kaikkea opittavaa, ja silleen, että mä oon tässä kaninkolossa, niin mä oon tavallaan niin kuin jaksanut myös jakaa tätä kaikkea informaatiota myös hyvin perustasolta, koska se on myös se, mihin human design perustuu, on se perustaso, että se energiatyyppi, se sun auratyyppi, strategia-auktoriteetti, kun sä ne niin oikeasti kehollistat, niin sä et tarvii mitään muuta, kaikki muu asia asettuu. Mutta tietysti mulle ja monelle, myös mun asiakkaalle, niin on se, että mä haluan tietää lisää, mikä tämä profiili on, mitä nämä energiakeskukset on, entä silloin kun ne on aktiivisia tai avoimia, tai entä niinku, just, niinku, että no kerro mulle niistä ja auratyypeistä ja strategisista auktoriteista, mitä se tarkoittaa, miten sitä, niinku, anna mulle kaikki se tieto, mitä sulla on. Ja tavallaan se on se, mitä mä oon halunnut tehdäkin tämän koko ajan, tämän 3 vuotta. Mä oon jakanut sitä tietoa, minkä mä oon oppinut. Ja samalla siinä matkalla mä oon totta kai myös
kehollistanut sitä, oppinut mun asiakkailta hirveän paljon, itsestäni tosi paljon, human designista ylipäänsä tosi paljon sit tiedosta ja siitä, että kuinka vähän mä oikeastaan tiedän, ja samaan aikaan tullut tosi tietoiseksi siitä, että kuinka syvällä mä siinä tiedossa oon, ja kuinka tärkeää, vaikka just tällä hetkellä, mä valitsin mun vuoden sanaksi kehollistamisen, sen takia, koska mä koen tällä hetkellä ihan jäätävän isoa tarvetta viedä kaikki se tieto, mikä mulla on, kehotasolle syvemmin, myös itsessäni entistä syvemmälle ja ottaa niitä helvetin pelottavia askeleita siihen, että mä teen asiat just omalla tavallani ja oon tosi auki tavallaan tämän prosessin ja kaiken sen keskeneräisyyden kanssa ja sen kautta, että miten manifestin generaattorin energia vaikka toimii tai voi toimia, mitä voi tapahtua. Et esimerkiksi just se, että mun tartti nyt tunnustaa itselleni se, että okei, nyt näyttää itse asiassa, syksyllä mä olin vaan silleen, että nyt näyttää itse asiassa tosi hyvälle, että nyt tuntuu, että human designista puhutaan koko ajan enemmän ja enemmän, jopa Suomessa, kun sä heität jollekin human designin, niin joku on silleen, että se tietää, mistä mä puhun. Ja se on ollut ihan mielettömän siistiä, koska ekat vuodet se on ollut vaan sitä selittämistä, että mitä se human design, niin kuin tavallaan olla itselleen sisäänheittäjä. Kun taas mä alan olla nyt siinä pisteessä, että niin kuin mun ihana alumni Jaana-Maija sanoi ihanasti eilen, että mä tarvitsin niin kuin sisäänheittäjiä. Mä tarvitsin henkilökohtaisia sisäänheittäjiä, jotka pystyy kertoa ne perusteet, jotka on itse siinä vaiheessa, että ne tykkää kertoa siitä tiedosta, mitä niillä on human designista, niin kuin vaikka mun opiskelijat. Ne on sillä tasolla, että se on se tieto, mikä niillä on, ne mielellään jakaa sitä, ja ne nauttii siitä kohdasta, missä mä oon ollut ehkä 2-3 vuotta sitten, ne nauttii siitä kohdasta tällä hetkellä itse tosi paljon. Ja sitten ne vois ohjata omia asiakkaitaan, jotka on jo pidemmällä tai haluaa tietää vielä paljon enemmän kuin mitä heillä välttämättä on tarjota, niin sitten taas mun palveluiden äärelle tai sen mun kehollistamisen äärelle, koska mä koen, tänään mä itse asiassa pohdin tosi paljon sitä, että haluanko mä tehdä vielä tulkintoja. Ja mä koin, että jos mä nyt ihan rehellinen on, niin en. Mutta se on silti paikka, mitä ihmiset tarvitsevat. Jos me mietitään taas tätä niin kuin yrittäjyyden näkökulmasta, että meillä on kysynnän ja tarjonnan laki. Eli ihmiset tällä hetkellä on kysyntää nimenomaan semmoisille tulkinnoille, siis ihan vaan tulkinnoille. Tässä on kehokartta, kerro mitä tässä on. Kerro musta, puhu musta. Eikä tule edes välttämättä jonkun ongelman kanssa, koska mä tykkään eniten tehdä tulkintoja sillä tavalla, että jollain ihmisellä on joku näkökulma, mihin se kaipaa human designista näkökulmaa. Tai mä haluan ymmärtää mun lasta paremmin, mä haluan ymmärtää mun puolisoa paremmin, mä haluan ymmärtää mun perhettä paremmin, mä haluan ymmärtää itteeni paremmin, koska mulla on tällaisia juttuja, tai mikä olisi mulle kaikkein paras tapa kommunikoida tai muuta. Eli tavallaan mä tykkään reagoida niihin kysymyksiin. Mä tykkään tehdä myös intuitiivisesti, kun mulla on se semmoinen moodi, mulla on semmoinen, kun mä oon oikeassa mielentilassa, niin musta on kiva tehdä myös intuitiivisia tulkintoja. Ja kaikkein parhaiten mä silti tulkinnoista nautin silloin, kun me ollaan samassa tilassa sen toisen ihmisen kanssa. Mutta mä ymmärrän, että se ei ole täysin mahdollista. Tämä maailma on sellainen, että meidän, niin kuin, jos me mietitään sitä mittakaavaa, kuinka paljon vaikka human design myy tai kuinka paljon human designista puhutaan tällä hetkellä, niin kaikkein eniten tarvitaan nyt sitä perustason tietoutta, perustason tulkintoja. Ja sinne riittää niitä asiakkaita tällä hetkellä. Jengi on oikeasti tämän 3 vuoden jälkeen vasta alkanut tajumaan, että human design mielenkiintoista, haluan tietää lisää. Mutta just se vaikka, jotka on mun asiakkaita tällä hetkellä, jotka mua kiinnostaa tällä hetkellä, mitkä on mun unelma-asiakkaita, on ne ihmiset, jotka on ollut sen human design-tiedon kanssa jo jonkun aikaa. Tai jos he on ollut human designin äärellä vasta vähän aikaa, niin he kuitenkin haluaa päästä niin syvälle, että he haluaa muuttaa sen tiedon joksikin, mikä integroituu heidän arkeen, että mulla on mahdollisuus luoda näille ihmisille, mua kiinnostaa tällä hetkellä kaikkein eniten, luoda se silta, sen tiedon, sen teorian ja sen arjen käytännön värillä ja luoda siihen se, että näitä asioita, näitä harjoituksia, kun me tehdään tai yhdessä paneudutaan tähän aiheeseen, otetaan se aika, otetaan se retriitti, viikonloppu, joku tietty aika yhdessä ja syvennytään siihen, uppoudutaan siihen
ja rakennetaan toisin sanoen se silta sen tiedon ja sen käytännön arjen välille. Eikä niin, että meillä on tämä tieto, mutta me ei osata integroida sitä tänne arkeen, koska me ei oikeasti tehdä sillä informaatiolla mitään, jos me ei integroida sitä, jos me ei viedä sitä meidän elämään. Ja just semmoiset viikonloput tai viikot on mahdollisuus viedä se asia seuraavalle levelille tietyllä tavalla. Ja toinen asia on just vaikka se, että musta on ollut ihana opettaa sitä human design-tietoa, mikä mulla on, ja se kaikki käsitteellistäminen sieltä mun näkökulmasta käsin, niin sen opettaminen, sen tiedon jakaminen on ollut mun mielestä tosi kivaa. Ja tavallaan se, mä koen, että tällä hetkellä sekin on niinku tavallaan se vähimmäistaso, jos näin niinku lainausmerkeissä, mihin mä tietyllä tavalla jotenkin niinku haluan mennä, mutta silti se kehollistaminen kutsuu mua vielä paljon enemmän. Mutta niinku, mä haluan niinku mennä syvälle, ja se on myös mun designiin tosi tyypillistä. Mä oon 4/1. Mä haluan mennä sinne ihon alle, ja sitten sen 4 on siellä luomassa niitä aitoja, autenttisia yhteyksiä. Joten se, mihin mä viittasin siinä alussa, niin liittyy just siihen, että mä heräsin siihen syksyllä, että okei, cool, nyt niinku selkeästi niinku human design alkaa olla semmoinen juttu, että jengi niinku kiinnostaa se ja tulkinnat kiinnostaa ja niinku ylipäänsä human design kiinnostaa ja ihmiset tietää, mistä on kysymys, että tämä on niinku tosi kova juttu ja ihan superhieno homma. Ja on ollut siistiä olla niinku etunenässä jakamassa sitä tietoa muiden kollegoiden kanssa suomen kielellä ja tuoda sitä tietoa ja tietoisuutta niinku tähän niinku suomen kielelle, myös Suomeen sitä tietoa. Ja sitten samaan aikaan mä oon silleen, että no niin, eli nythän olisi niinku just loistava aika takoa, kun rauta on kuuma. Niin sitten mun pitää kohdata itsessäni semmoinen asia kuin manifestin generaattorin ja manifestorin tämmöinen, niin kuin, mitä tarkoittaa mun valmis. Ja oikeasti tunnustaa itselleni se, että tietyllä tavalla, sillä tavalla, mitä mä oon nyt viimeiset 3 vuotta tehnyt human designia ja jakanut sitä tietoa, niin se on tullut valmiiksi. Onneksi mulla on paljon materiaalia, onneksi mä oon tuottanut paljon kaikkia juttuja, mitkä edelleen palvelee mun asiakkaita, tulee palvelee vielä pitkään. Mutta just vaikka niinku tulkintojen tekeminen on varmasti joku asia, joka tavalla tai toisella jää pois tässä ajan myötä ihan sama, vaikka sille olisi kysyntää. Koska se ei kutsu mua enää, se ei ole mulle enää mielekästä, ja mulle ei riitä se, että mä teen riittävän hyvän tulkinnan. Mulle on tosi tärkeää se, että mä voin olla läsnä, ja että se tuntuu hyvältä tehdä se tulkinta, ja että mä koen, että se kanavoituu musta. Ja pointtihan on niinku siinä, että sit kun manifestin generaattori tai manifestori tulee siihen vaiheeseen, että tämä asia on nyt niinku done, niin alkaa tapahtua semmoisia asioita kuin, että motivaatio vähenee. Kiinnostus vaan yksinkertaisesti lakkaa. Sä et välttämättä kirjaimellisesti kyllästy siihen asiaan. Ja se ei ole millään tavalla turhaa tietoa tai turhaa aikaa, mitä siellä on, vaan se asia vaan muuttaa muotoaan. Sä vaan tuut valmiiksi sen asian kanssa. Vaikka se näyttää ulkopuolelta siihen, että nythän me vasta aletaan takoa, kun rauta on kuuma. Ja mun systeemi on vaan silleen, että no mut mä alan olen niin kuin done tämän asian kanssa. Se ei tarkoita sitä, että mä lopettaisin human designin käyttämisen tai human designin, tai että mä heti olisin nyt lopettamassa human design tulkintaa. Mä alan vähentää niitä koko ajan. Ja en tiedä, onko tällä hetkellä enää niitä jäljellä, mutta niin kun just laitoin viikko sitten myyntiin 8 human design äänitetulkintaa. Ja niissä on siis toimitusaikahan on sellainen, että vähän väljempi sen takia, koska mä haluan tehdä ne tulkinnat silloin, kun mä oon hyvä. Mulla on just se olo, että sieltä tulee se tieto, mitä sieltä tarvii tulla. Just silleen, kun sen kuuluu tulla. Ja niissä mä otan myös sen pieniä vapauksia sen suhteen, että mä en käy siinä läpi sulle
koskaan mitään sellaista, mikä ei tule multa luontaisesti. Eli ne tulee sieltä paikasta. Samalla tavalla on ne mitä tahansa tulkintoja. Se on se mun tavoite, että mitä paremmin mä voin, niin sitä paremmin mä pystyn myös palvelemaan. Joka tarkoittaa myös sitä, että mä koen, että mä en pysty enää kauaa tekemään tulkintoja, ainakaan sillä tavalla, kun mä oon niitä tehnyt, tai sit mä en voi sanoa niitä enää tulkinnoiksi, koska mä en tuu jossain vaiheessa, mä veikkaan, että tässä menee 2-3 kuukautta, ja mut lopahtaa kiinnostus niihin sillä tasolla, että mä en pysty enää käyttää sitä kanavaa kirjaimellisesti sillä tavalla, vaan se muuttaa muotoaan sillä tavalla, että jos ei muuten, niin niiden tulkintojen sisältö tavalla tai toisella muuttuu, tai se ei ole vaan sitä yksin puhelua tai jotain muuta. Mä en tiedä vielä. Mä uskon, että se selvii sitten jossain vaiheessa. Se voi olla, että ne jää niin kuin pitkäksi aikaa pois tai hamaan tappiin asti. Mä en enää sitten tee niitä. Tai sitten mä teen vaan jotain tiettyjä, tai sitten mulla tulee taas yhtäkkiä semmoinen sakraalireaktio, että okei, itse asiassa nyt mä haluan tehdä tulkintoja, ja sitten mä laitan niitä jonkun muintiin ja lyhyellä varoitusajalla, koska mä huomaan, että mua turhauttaa. Mä oon niin kuin miettinyt tosi paljon myös sitä, että tää on tuonut mulle rauhaa tosi paljon se ajatus ja ymmärrys siitä, että se, miten mä käytän human designia, tulee muuttaa nyt muotoaan. Se tulee nyt vaan muuttaa muotoaan. Mä käytän sitä kyllä, mutta se, miten se tulee muuttaa muotoaan, on just sitä kehollistamista. Mä haluan rakentaa sen sillan, ja siihen kehollistamiseen liittyy muutakin kuin human design. Siihen kuuluu myös TRE, siihen kuuluu hengittäminen, siihen kuuluu läsnäolo, siihen kuuluu intuitiivinen työskentely, siihen kuuluu luontoyhteys, siihen kuuluu niin kuin kaikki se repertuaari, mitä mulla on käytettävissä. Se ei ole enää vain human designia, eikä se oikeastaan koskaan ole sitä varsinaisesti ollut, mutta mä en pysty enää niin kuin rehellisesti olemaan silleen, että se olisi se human design olisi niin kuin se pääjuttu, vaan human design on osa sitä kokonaisuutta. Ja se, että millainen se otsikko sitten tulee jossain vaiheessa ole, tai muutanko mä sitä otsikkoa missään vaiheessa human designista tavallaan pois, niin en tiedä. Tietysti kyse on siitä, että mitä se human design on tietyllä tavalla luonnossa. Se on yksi versio siitä. Se tulee olla ehkä semmoinen työnimi jonkun aikaa, ja sitten se ehkä muuttaa muotoa johonkin muuhun. Mutta niinku, pointti on vaan niinku siinä, että on välillä tosi uuvuttavaa henkisesti se, että hiffaa sen, että kun mulla oli se kulta-aika, se mun intohimo-aika, niin kukaan ei ollut messissä. Sitten kun on mennyt 3 vuotta, niin mua ei enää edes kiinnosta se aihe, mistä muut alkaa innostua. Koska mä oon done sen kanssa. Mä oon menossa jo seuraavaan asiaan, kun muut ihmiset vasta herää siihen asiaan, mitä mä oon ollut tarjoamassa niille 3 vuotta. Ja sitten toinen asia, mitä mä oon tässä havainnut, on se, että on ollut nyt myös äärettömän turhauttavaa huomata myös tällaisia, ja mä huomaan, että tämä on myös sellainen asia, mikä mua myös vähän jumittaa, on se, että mä haluan järjestää just näitä viikonloppuja, mä haluan järjestää retriittejä. Mä voin mun työhuoneella järjestää asioita aika extemporea, tosi pienelläkin niin kuin varoitusajalla, mutta ihmiset harvoin pystyy sitoutumaan pienellä varoitusajalla. Mutta mä en toisaalta kokeillut sitä kunnolla. Olen jonkun verran, ja niiden takia mä oon myös lisännyt sitä varoitusaikaa tavoilleni ei uskollisesti, vaan siksi, koska mä haluan päästä toteuttamaan niitä ideoita ja ajatuksia. Mä haluan päästä tutkimaan sitä toista asiaa, mihin mulla nyt alkaa niin kuin ole palo, jotain sellaista. Ja samaan aikaan mua painaa alaspäin taas se, että mä en voi päästä toteuttamaan näitä asioita, niin kuin retriittejä, näitä viikonloppuja, jos kukaan ei tuu niihin. Eli se, että pääsenkö mä toteuttamaan niitä asioita, riippuu siitä muista ihmisistä. Mä en voi yksin määritellä sitä, että tapahtuuko se asia, tapahtuuko se juttu, minkä mä haluan toteuttaa, juttu, mitä mä haluan tutkia, lähteä edistää, niin mä en voi tietää, että tapahtuuko se ennen kuin sinne on ilmoittautunut tietty määrä ihmisiä, että mä saan ne ihmiset, edes sen minimin, jolla se on sellainen, että mä saan sen tutkimuksen kasaan. Ei ole kyse edes rahasta, jos totta puhutaan,
vaan on kyse itse asiassa siitä, että mä tarviin tietyn minimimäärän ihmisiä, että mä voin toteuttaa sen mun idean, että mä voin lähteä tutkimaan sitä asiaa. Ja se on todella turhauttavaa että voinko mä toteuttaa sen mun idean, lähteä tutkimaan sitä asiaa, on kiinni siitä, tuleeko sinne muita ihmisiä, on kiinni siitä, saanko mä niitä ihmisiä sinne vai en. Ja se on ihan vitun paskaa, anteeksi nyt vaan. Ja se esim. On just se, mikä jumiuttaa pohtien sitä, että kannattaako mä lähteä edes kokeilemaan tätä, koska mä saatan pettyä siitä, tai sitten kun mä alan itse väsähtää siihen, että tajuutteko, että tämä olisi tosi hyvä juttu, mä uskon tähän ideaan, mä tiedän, että tämä idea tulisi toimia, tämä juttu olisi oikeasti tosi hyvä teille, niin sitten vasta, kun ihmiset on silleen, että onpas kiinnostavaa, haluaisin osallistua näihin juttuihin, niin mä oon jo siinä vaiheessa silleen, että I don't fucking care anymore. Mulla on mennyt joko vaan vatinurin, siksi koska mitään ei ole tapahtunut, mä en ole saanut niitä ihmisiä siihen, että mä olisin saanut testattua sen asian, tai sitten se asia on jo shiftaantunut erilaiseksi, sitten mä oon joko tavallaan luovuttanut siitä, ollut silleen, että okei, fuck it, ei sitten. Tai toinen vaihtoehto on se, että mä oon taas jo mennyt eteenpäin. Mä ei enää kiinnosta puhua siitä, mä en enää edes halua tehdä sitä asiaa, tuoda sitä asiaa esiin, opettaa sitä, tutkia sitä asiaa, koska mä oon sitten löytänyt jonkun muun keinon tai jonkun muun asian, koska tämä asia ei nyt sitten onnistunut siinä aikataulussa, kun mä haluan, koska mä haluan tehdä asioita aika nopeasti. Joo. Aikamoinen tämmöinen räntti nyt tuli tähän. En mä tiedä, onko mulla oikeastaan muuta sanottavaa, mutta että nämä on tämmöisiä asioita, ja mä haluan yrittää itse lähteä nyt testaamaan käytännössä sitä, jotenkin, että asiat voisi tapahtua nopeammin. Ongelma on tietysti näiden retriittipaikkojen kohdalla usein se, että A, ne täyttyy, joten ne täytyy varata tosi etukäteen. B, tietysti, kun on kyse jostain tietystä aikataulusta, ajasta ja summasta, koska vähintään se majoitus ja ruokailu täytyy maksaa, vaikka mä en edes itse ottaisi siitä mitään. Mutta munkin pitää elää, joten mä haluan myös siitä mun ohjauksesta ja siitä mun ammattitaidosta niin kuin maksun. Niin totta kai kaikki se rajoittaa ja vaatii sitä, että ihmiset tarvii aikaa miettiä. Ja jos mä mietin emotionaalista auktoriteettia esimerkiksi tai reflektoreita, niin kyllä se niin kuin aika lailla reflektoreiden kohdalla se olisi tosi hienoa, että saisi edes sen kuukauden miettimisaikaa, mutta sitten just vaikka emotionaalisen auktoriteetin kohdalla, niin musta tuntuu, että se ainut, mihin mä kykenen tällä hetkellä, on se, että olisi viikon varoitusaika. Kuitenkin esimerkiksi nytten maaliskuun puolessa välissä oleva mun eka retriitti, minkä mä järjestän Vihdissä, hyvinvointikylässä, niin se siis tapahtuu maaliskuun puolessa välissä, mutta mun tarvii kuitenkin niin kuin ilmoittaa sille paikalle, missä mä oon järjestämässä sen 2 viikkoa, vähintään 2 viikkoa aikaisemmin, että onko mulla se minimimäärä kasassa, että voinko mä järjestää sen, eli onko se resurssien kannalta mitenkään mahdollista edes järjestää. Eli jos mulla ei ole sitä minimiä, niin mä alan ottaa sit rahallisesti itse takkiin siitä paikasta, ja sitten tietysti jos mietitään se, että mikä se ryhmäkoko on, millä mä haluan lähteä tutkimaan sitä hommaa, niin sitten en mä tiedä, onko se mitään järkeä, jos ei se minimi myöskään tule, koska sitten mä en pääse tutkimaan sitä sillä tasolla, kun mä itse haluan. Mutta siinä on silti 2 viikkoa aikaisemmin mun pitää ilmoittaa sinne, että onnistuuko se edes, peruutanko mä sen koko retriitin, vai siirränkö mä sen johonkin toiseen päivämäärään. Ja mikä se toinen päivämäärä sitten edes on, se voi olla vaikka puolen vuoden päästä, jos se koko paikka on täyteen buukattu seuraavan puoli vuotta. Ja mä olisin, että en mä tiedä, haluanko mä enää tehdä sitä puolen vuoden päästä siinä muodossaan tai missään muodossaan. Vai mitä, niin kuin, että sekin on semmoinen niin kuin pieni juttu, että ei niin kuin voi extempore ihan hirveästi kaikkia asioita kyllä tehdäkään. Mutta joka tapauksessa joillekin se, että mä kerron vaikka kuukautta aikaisemmin, että mulla on tulossa tämmöinen retriitti, niin on ihan vitun extempore. Ja toiset haluaisi sen tiedon jo puoli vuotta aikaisemmin, ja mä ymmärrän sen täysin. Silti mä luulen, että mä tuun pienentämään noita aikatauluja tavalla tai toisella jossain vaiheessa.
joidenkin asioiden kohdalla, mä en osaa sanoa vielä miten, mutta ihan vaan siksi, että mä voisin olla itselleni uskollinen siitä mun omassa vauhdissa toteuttaa asioita, että jos mun sakraali kutsuu nyt joku asia, niin mä toteutan sen viikon päästä, enkä kuukauden tai 2 kuukauden päästä, jos se vaan on mitenkään mahdollista. Niin. Mut joo, ja sit tältä istumalta myös, niin siis tervetuloa Vihtiin intuitiiviselle rauhan ja läsnäolon viikonlopulle. Mä todella toivon, että mä saan toteutettua sen keissin. Ja tosiaan tutustumistarjous on voimassa muistaakseni 16.2. asti, sen jälkeen hinta normalisoituu. Ja näin, katsotaan siis 2 viikkoa kuitenkin ennen sitä retriitin ajankohtaa, niin mulla tarvii olla se tiedossa, että onko minimi 6 henkilöä koossa vai ei, koska sit mun tarvii rupea tekemään jotain ratkaisuja, joko peruuttaa tai siirtää tai miettiä, että mitä sit siinä kohtaa tekee. Mutta katsotaan, mä todella haluaisin päästä tekemään sen. Se on Vihdissä, mä tiedän, että se ei kaikille onnistu. Se on myös paikka, mihin tarvii aika lailla tulla autolla. Eli jos sulla ei ole autoa, niin totta kai kyytiä voi myös kysellä. Lähempänä ajankohtaa muutenkin. Ja joo, mä toivon, että mä saisin järjestettyä sen. Ja sitten toukokuun lopussa mä oon varannut paikan, semmoinen paikka kuin Paikka Pappilassa. Viikonloppu Human Design luonnossa. Hinta-yksityiskohdat ei ole vielä missään, eikä ilmoittautuminen vielä auki, mutta mä availen sitä, kunhan mä tässä kerkeen. Niin se on tietysti vähän pidemmällä, mutta se on siis toukokuun viikonloppu. Ja se on tuolla Keski-Suomessa, joillekin se on ehkä jo Pohjois-Suomeen, mutta siis se on mun mielestä niin kuin Jyväskylän ja Oulun välissä jossain siellä. Mä en ihan hirveästi tiedä, kuinka hyvin siinä pääsee julkisilla. Niin, mutta kuitenkin. Sitten voi miettiä sielläkin senkin asian suhteen sit niitä kyytejä ja sun muita. Mutta joka tapauksessa mä oon nyt menossa vahvasti siihen suuntaan, että mä haluan kehollistaa asioita itse. Mä haluan syventää itsessäni oman designin suhteen asioita, ja se tulee näkyy mun palveluissa, mun toiminnassa, minkä lisäksi mä haluan auttaa mun asiakkaita kehollistamaan sen tiedon. Mä totta kai jaan myös sitä tietoa edelleen, mutta mun intressit on siinä, että se menee niin kuin oikeasti sinne kehoon ja se menee oikeasti sinne arkeen, jotta se konkretisoituu, manifestoituu meidän oikeassa elämässä. Sellaisia juttuja. Joo, jos tykkäsit jaksosta, niin jaa ihmeessä jollekin tutulle, jollekin ihmiselle, joka mahdollisesti voisi tykätä. Olisi tosi ihanaa, jos ylipäänsä kommentoit, jaat, tykkäät jaksosta, riippuen taas tietysti millä alustalla kuuntelet tai katsot. Ja anna podcastille tähtiä, mielellään 5 tähteä, jos tykkäät. Mutta ei tietenkään ole pakko mitään näitä tehdä, mutta olen erittäin kiitollinen, jos näitä asioita teet, koska sitten myös minun sisältöni pääsee useamman ihmisen korvien ääni, en minä edes tiedä. No, mutta kuitenkin niin kuin tietoisuuteen ja toivottavasti herättää jotain ajatuksia, koska se on nyt näissä kuitenkin niin kuin se idea. Tällaista tänään. Palataan taas ensi viikolla. Moikka!